Tervetuloa kuuntelemaan Kansanraamattuseuran tuottamaa ohjelmaa. Tue toimintaamme kansanraamattuseura.fi kautta lahjoita. Jos oikein tarkkaan ajattelee roomalaiskirjeen logiikkaa, niin Paavali olisi voinut roomalaiskirjeen 8. luvun viimeisestä jakeesta hypätä suoraan 12. luvun ensimmäiseen jakeeseen. Hän olisi voinut sanoa, että tässä on se pelastus, joka teille on tarjottu, nyt lähdetään soveltamaan sitä käytäntöön. Ja se olisi ollut ihan oikein ja johdonmukaista, mutta Paavali halusi ottaa ne 3 lukua siinä välillä, jotta kysymys Israelista, juutalaisista erityisesti, ja sitten pakanoiden ja juutalaisten suhteesta tulisi selväksi. Ja Jumalan kaikki valtius tulisi siihen kuvaan mukaan, että se armo, joka me Jumalalta saataisiin, ei olisi semmoista, niin kuin teologit sanoo, halpaa armoa. Sillä ei todellinen armo ole koskaan halpaa. Se on ilmasta. Ja meille se oli ilmasta, mutta Jumalalle se oli äärettömän kallista. Hän antoi ainoan poikansa Jeesuksen. Toisin on se puhe kallista armosta ja halvasta armosta ei osu ihan paikalleen. Se pitäisi sanoa, että se on mahdottoman kaikki vaativa arvokas armo ja sitten ilmainen armo. Mutta se ei ole halpaa, eikä mitään sitä mahdottoman ja halvan väliltäkään. Ja sen 9. luvun otsikko, joka meillä oli Jumala ja Israelin nykyisyys, sitä olisi voitu myöskin käyttää sanaa Israelin hylkääminen, Israelin valinta. Ja tämä 10. luku, jota me nyt tullaan käsittelemään, siitä voitaisiin käyttää sanaa ei ainoastaan Jumala ja Israelin nykyisyys, vaan voitaisiin myöskin käyttää sanaa Israelin hylkääminen. Ja sitten 11. luku, sitä voitaisiin käyttää otsikkoa ei vain Jumala ja Israelin tulevaisuus, vaan Israelin uudelleen valinta tai armoihin otto, sillä se aika on vielä tulossa, jolloin Israel palautetaan Jumalan yhteyteen. Se jakso alkaa, se toinen jakso, 9. luvun 30. jakeesta. Se on Paavalin johtopäätös niistä vaikeista jakeista, joita me käsiteltiin viime tunnilla. Ja tässä Paavalin yleinen kysymys, mitä me siis sanomme? Ja sitten se vastaus tulee, että pakanat, jotka eivät tavoitelleet vanhurskautta, ovat saavuttaneet vanhurskauden, mutta sen vanhurskauden, joka tulee uskosta. Mutta Israel, joka tavoitteli vanhurskauden lakia, ei ole sitä lakia saavuttanut. Minkä tähden? Sen tähden, ettei se tapahtunut uskosta, vaan ikään kuin teoista. Sillä he loukkaantuivat loukkauskiven, niin kuin kirjoitettu on. Katso, minä panen Sioniin loukkauskiven ja kompastuksen kallion, ja joka häneen uskoo, se ei häpeään joudu. Siis 9.30 alkaen Jumala ja Israelin nykyisyys. Ja äsken luetun jakson otsikko, loukkauskivi, Kristus. Tässä Paavali ottaa sen näkökulman esille, joka hän on ollut aikaisemmin esillä. 3. ja 4. luvussa vanhurskauttamisen yhteydessä, siis pelastuksen yhteydessä. Me emme pelastu laista, me pelastumme armosta. Ja armo on ainoa tie Jumalan yhteyteen, ja se saadaan Jeesuksessa. Sitten 7. ja 8. luvussa hän otti ne samat kysymykset esiin, laki ja armo ja laki ja henki vastakohtina kysymyksen suhteessa pyhitykseen. Siis toisin sanoen me emme pyhity sillä, että me yritämme. Kukaan ei tule yrittämällä Jumalalle kelpaavaksi uskovaisenakaan, vaan sekin on armoa. Ja nyt hän ottaa saman kysymyksen laista ja armosta esiin Israelin ja Jumalan kaikki valtioiden näkökulmasta katsottuna. Laki on sen takia pelastustienä kesken katkeava. Jumala ei koskaan voi lakia hyväksyä, koska se ottaa Jumalan kaikki valtiudelta pohjan pois. Silloin ihminen ansaitsee sen itse, ja se ei enää olekaan Jumalan teko. Ja sen tähden Israelin tie meni tukkoon. Israel, joka tavoitteli vanhurskauden lakia, ei ole sitä lakia saavuttaneet. Ja pakanat saivat sen vastaanottamalla uskosta. Israel loukkaantui Jeesukseen. He hyväksyivät Jeesuksen ihmisyyden, mutta ei hänen jumaluuttaan. Sitten 10. luvun alussa
Paavali osoittaa sen, että Kristus on lain loppu. Veljet, minä toivon sydämestäni ja rukoilen Jumalaa heidän edestään, että he pelastuisivat. Sillä minä todistan heistä, siis Paavali puhui juutalaisista, että heillä on kiivaus Jumalan puolesta, mutta ei taidon mukaan. Sillä kun he eivät tunne Jumalan vanhurskautta, vaan koettavat pystyttää omaa vanhurskauttaan, eivät he ole alistuneet Jumalan vanhurskauden alle. Sillä Kristus on lain loppu vanhurskaudeksi jokaiselle, joka uskoo. Juutalaiset yrittävät pystyttää omaa vanhurskauttaan. Te muistatte sen kaivon, jonka mä piisin roomalaiskirjan 7. luvun pohjalla, roomalaiskirjan 7. luvun kohdalla, jossa oli ne askeleet sinne alas, kuinka ihmistä riisutaan sen omista luuloista, kunnes se päätyy siihen pohjaan. Se ei enää voi olla tiedostamatta syntiään, se ei enää jaksa taistella, Jumala ei kelpaa tinkimiskaveriksikaan sille, taikka se ei kelpaa Jumalalle pikemminkin. Sitten ihminen menee siihen masennukseen ja loppujen lopuksi se hyväksyy sen syntisyytensä ja siitä aukeaa se toivon näköala. Ihminen voi rentoutua siellä pohjalla, koska hän tajuaa, että armo riittää sinne. Se on Jeesuksen suunta. Hän tuli tänne meidän tasollemme. Juutalaisten suunta oli päinvastainen. Ne pani tikkaat pystyyn siinä kaivon reunaa vasten. Se ei ulottunutkaan sinne Jumalan tasolle. Ja ne yrittää kiivetä niitä tikkaita pitkin korkeammalle ja korkeammalle. Ja Jumala joutuu niitä pudottelemaan sieltä omien yritysten tikapuilta. Ja se sattuu. Se, että he koettivat pystyttää omaa vanhurskauttaan, eivätkä ottaneet lahjaksi vastaan sitä vanhurskautta, jonka Jumala tarjosi, niin se oli se heidän syntinsä. He halusivat antaa kaikkensa Jumalalle, mutta Paavali sanoo jakeessa 2, ei taidon mukaan. Maailmassa on valtavan paljon semmoisia ihmisiä, joilla on hyvin juutalainen sydän tässä asiassa. Ne ajattelee, että kun on vaan tosissaan, niin kyllä Jumala hyväksyy. Että jos oikein vakavasti uskoo, ja ne voi kysyä, että jos pakanat oikein tosissaan uskoo siihen, mitä ne uskoo, niin eikö Jumala niitä hyväksy? Ja tämmöisiä kysymyksiä tulee usein vastaan. Ja se osoittaa, että ihmisellä on semmoinen mielikuva, että jos vaan on tosissaan, niin Jumalalle kelpaa. Mutta maailmassa ei ole ollut ihmistä, joka olisi ollut vielä niin tosissaan, että sillä tosissaan olemisellaan olisi taivaaseen päässyt. Paavali puhui juutalaisista. Ja erityisesti varmaan fariseuksista, koska ne oli hänen oma lähtökohtansa, että heillä on kiivaus Jumalan puolesta, siis into, se kreikkalainen sana on into. Ja ne pestivät kaikkensa likoon, mutta ei taidon mukaan. Ja sen takia he eivät tunteneet Jumalan vanhurskautta. Ja Paavalin sana niille juutalaisille ja kaikille muillekin on se, että kun lakkaa yrittämästä ja ottaa vastaan, niin saa sen, mitä yrittämällä ei saanut. Pelastus on niin kuin hukkuvaa ihmistä pelastaisi. Ja silloin kun hengen pelastaja tulee hukkuvan kohdalle, niin se hukkuva usein tarttuu kouristuksen omaisesti siihen pelastajansa ja rupeaa auttamaan sitä siinä hommassa. Ja silloin ensimmäinen asia, mitä hengen pelastajalle opetat, se pitää kolkata tainoksiin se pelastettava. Se on paljon helpompi pelastaa, kun se yrittää auttaa siinä. Ja Jumala haluaa tiputtaa meitä samalla tavalla, koska Jumala ei tykkää siitä, että me koitetaan auttaa sitä sinä pelastustyössä. Eikä Jumala tarvitse meidän neuvojakaan. Joku on sanonut, se ainoa syy, minkä takia Aatami luotiin ensiksi ja Eeva sitten, oli se, että Jumala tahtonut neuvoja, kun se loi miehen. Meillä on hyvin kova halu auttaa Jumalaa neuvoilla ja yrityksillä ja lain täyttämisellä ja kaikella semmoisella. Ja Jumala sanoi, että kyllä mä tämän homman osaan. Että ole rauhassa ja rentoudu ja ole pelastettava. Anteeksi niin muuten naiset tästä mun kielenkäytöstä. Ette ole se huonompi kuin miehetkään, me ollaan kaikki yhtä syntisiä. Sitten jakeesta 5 eteenpäin. Paavali ottaa Mooseksen selittämään armoa. Tämä on minusta kauhean hieno näkökohta, että Paavali ottaa Mooseksen armonopettajaksi eikä lain. Kirjoittaahan Mooses siitä vanhurskaudesta, joka laista tulee, että ihminen, joka sen täyttää, on siitä elävä. Mutta se vanhurskaus, joka uskosta tulee, sanoo näin. Älä sano sydämessäsi, kuka nousee taivaaseen, se on tuomaan Kristusta alas. Tahi kuka astuu alas syvyyteen, se on nostamaan Kristusta kuolleista. Mutta mitä se sanoo?
Sana on sinua lähellä, sinun suussasi ja sinun sydämessäsi. Se on se uskon sana, jota me saarnaamme. Sillä jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Sanohan Raamattu, ei yksikään, joka häneen uskoo, joudu häpeään. Tässä ei ole erotusta juutalaisen eikä kreikkalaisen välillä, sillä yksi ja sama on kaikkien Herra, rikas antaja kaikille, jotka häntä avuksi huutavat, sillä jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Nyt Mooses sanoi, että tässä on se laki, joka täyttää tämän, se pelastuu. Joka sen täyttää, on siitä elävä. Mutta kukaan ei sitä täyttänyt. Juutalaiset yritti, ja ne teki semmoisia luetteloja, joissa lueteltiin kaikki mahdolliset lain rikkomiset. Ja niiden laissa loppujen lopuksi oli 613 pykälää. Oli 365 kieltoa ja 248 käskyä. Ja sanoi, että ei tätä kun nämä vaan pidät, niin sitten Jumala hyväksyy sut. Ne teki ikään kuin aidan Jumalan lain ympärille. Ne luetteloi mahdolliset lain rikkomiset, jotta ei kukaan pystyisi rikkomaan lakia. Ja tuloksena oli se, ettei yksikään ihminen ollut sitä rikkomatta. Sillä niin kuin roomalaiskirjeen 7. luvussa selvästi osoitetaan, että laki ei suinkaan vähennä syntiä, vaan A osoittaa synnin synniksi ja B kiinnittää meidän huomion syntiin, joka saa meidät tekemään enemmän syntiä. Ja näin kävi juutalaistenkin kohdalla. Se ei kukaan sitä lakia täyttänyt, kunnes tuli Jeesus Kristus, joka täytti sen lain meidän edestämme ja meidän puolestamme ja antoi meille lahjaksi sen vanhurskauden. Kun juutalaiset ei pystyneet sitä lakia täyttämään, ne suhteellisti sen. Ne rupesi laskemaan sitä rimaa alemmaksi ja alemmaksi. Ja loppujen lopuksi ne rabbit kohautti olkapäitään epätoivoisesti ja sanoi, että kun Israelin kansa edes kerran pitäisi yhden sapatin, niin Messias tulisi. Eikä koskaan sekään toteutunut. Mutta ne olivat tehneet sen lain suhteelliseksi. Kun Jeesus tuli, hän suuttui siitä. Hän sanoi, että joka purkaa yhdenkin näistä käskyistä, se on syypää koko lain rikkomiseen. Ja sitten Jeesus piti vuorisaarnan. Mikä oli sen vuorisaarnan sanoma? Ei suinkaan se, että hän sanoisi ihmisille, että yrittäkää enemmän ja koittakaa tulla pyhemmiksi. Vaan hän veti sen Jumalan lain taas absoluuttiseksi ja ehdottomaksi. Riman niin korkealle, että se on niin kuin ihmisen hyppäämistä aurinkoon. Kukaan ei tätä täytä. Lain tehtävä ei suinkaan ollut, eikä vuorisaarnan tehtävä ollut olla meille rohkaisuna siihen, että me yritettäisiin kovemmin. Vaan sen lain ja vuorisaarnan tehtävä oli rusentaa meidät, niin että me jouduttaisiin tarvitsemaan armoa. Ja sen teki Jeesus siinä vuorisaarnassaan. Ja hän sitten itse sen täytti. Hän täytti sen meidän puolesta. Ja hän täyttää sitä meissä, kun hän elää meissä. Mutta me ollaan vapaita ja rentoja. Tässä on se sanoma. Nyt Paavali ottaa Mooseksen kertomaan tätä meille. Mooses oli kertonut, että joka täyttää lain on siitä elävä. Mutta se sama Mooses sanoi 5. Mooseksen kirjassa tuommoisia sanoja, kun älä sano sydämessäsi, kuka nousee taivaaseen ja kuka astuu alas syvyyteen. Ja sana on sinua lähellä sinun suussasi ja sinun sydämessäsi. Ja sitten Paavali antaa selityksen sille, mitä Mooses tarkoitti. Hän sanoi, että noin sanoo Mooses, ja tätä hän oikeastaan tarkoitti. Kuka nousee taivaaseen? Paavali sanoi, se on tuomaan Kristusta alas. Se oli se ensimmäinen kohta tuossa. Ei tarvitse kiivetä taivaaseen. Kristus on jo tullut tänne alas. Sana tuli lihaksi ja asui meidän keskellämme, Johannes 1.14. Paavalin vastaus Mooseksen kysymykseen on Kristuksen inkarnaatio, lihaksi tuleminen, se, että hän tuli tähän maailmaan syntisen lihan kaltaisuudessa, että hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen, ja hän tuli maan alimpiin paikkoihin asti. Toisin sanoen Kristus on tullut tänne. Taivaassa ei saada syntejä anteeksi. Synnit saadaan anteeksi tämän maan päällä tässä ja nyt. Saadaan omistaa syntien anteeksiantamus täällä. Ei tarvitse kiivetä oman vanhuskauden tikapuita pitkin korkeuksiin, jotta Kristuksen kohtaisi siellä, vaan me saadaan olla täällä ja ottaa vastaan Kristuksen vanhuskaus, joka tuli alas meidän tykömme. Mä muistan, kun meidän Miika oli pikkupoika. Nyt se on semmoinen melkein
neljännesvuosisadan ikäinen, kuukauden päästä neljännesvuosisadan ikäinen uljas Urho. Mutta silloin kun se oli 2-vuotias, me muutettiin asumaan Pakilaan ja Miika päästi ulos ja sitten se tuli niin vanhaksi ja viisaaksi, että sille saattoi opettaa meidän osoitteen. Ja sitten me opetettiin sanomaan, että sen osoite on Halkosuontie 5A4. Ja se oli niin ylpeä, että se meni seuraavana päivänä pihalle ja kertoi kaikille kavereille, että meidän osoite on Halkosuontie 5A4. Sitten tuli se ilta ja piti rukoilla iltarukous ja Miika vielä oli niin tohkeissaan siitä, että se tiesi osoitteensa, että se kysyi, että mikä se on Jumalan osoite, kun me rukoiltiin. Ja mä mietin, että miten mä sille kaverille vastaan, ja ei se ymmärtänyt mun vastaustani ollenkaan, mutta mä kerron sille, että Jumalalla on 2 osoitetta. Että Jumala asuu niin korkeassa talous, että yläkerran osoite on erilainen kuin alakerran osoite. Ja mä kerron sille Jesajas kirjan 57. luvun 15. jakeesta, missä Jumala sanoo, että minä asun korkeudessa ja pyhyydessä. Se oli se yläkerran osoite. Ja sitten se alakerran osoite, ja niiden tykönä, joilla on särjetty ja nöyrä henki. Ja ajattelin sitä jälkeenpäin, niin mä ajattelin, että siellä yläkerrassa, niin siinä on se lain ovi siihen Jumalan asuntoon. Ja se, joka ne täyttää, on niistä elävä. Ja siellä on Mooses ulosheittäjänä ja ovella kuulustellaan 10 käskyä ja vuorisaarnaa. Ja joka ei niitä, ei se kysytä vain sitä, että osataanko ne, vai että pidetäänkö ne. Ja sitten kun me reputetaan siinä tentissä, niin se Mooses heittää meidät ulos. Ja sitten me pudotaan sen alakerran oven eteen, ja se on se armon ovi. Ja siinä on Jeesus sisäänheittäjänä. Hän, joka sanoo, sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Ja siinä ei kysytä enää käskyjä eikä niiden pitämisiä, vaan sitä pääsee sisälle sen takia, että Jeesus on täyttänyt lain meidän puolestamme. Ei tarvitse kiivetä ylös taivaaseen tuomaan Jeesusta alas, vaan Jeesus on tässä meidän tasollamme. Siinä, missä me ollaan menty rikki, kun me ollaan pudottu sieltä lainovelta sinne armon oveen eteen. Ja sinne saa tulla kuka tahansa, niin syntinen ja kurja kuin on. Siinä on tämä sanoma, minkä Paavali meille kertoo. Sitten toinen kysymys, 7. jae. Kuka astuu alas syvyyteen, se on nostamaan Kristusta kuolleista. Siinä on nyt ei kysymyksessä enää lentäminen, vaan sukeltaminen sinne syvyyteen. Ja Paavali viittaa tässä siihen, että Jeesus kuoli ristillä ja hänet pantiin hautaan. Ja nyt Jeesus, Paavalin vastaus tähän on se, että Jeesus on noussut kuolleista. Se ei löydy se anteeksiantamus sieltä haudasta, sillä Jeesus elää. Eikä edes pelkästään Jeesuksen rististä, vaan Jeesuksen risti ja ylösnousemus, ne kuuluvat yhteen. Jos ei Jeesus olisi noussut kuolleista, me ei pystyttäisi ikinä varmuudella sanomaan, oliko Jeesuksen ristin kuolema, sovituskuolema vai marttyyrikuolema. Ylösnousemus toi siihen vastauksen, ja me tiedetään, että se oli sovituskuolema, ja meidät on sovitettu täysin, ja meidät on vanhurskautettu hänen kuolleista nousemisensa kautta. Ylösnousemus kuuluu siihen pakettiin. Roomalaiskirja 4.25, Paavali sanoo sen. Toisin sanoen, ei tarvitse mennä syvälle maan sisälle hautaan, ei tarvitse mennä kaiken maailman ajatussysteemeihin ja mietiskeleihin, jotka kaivautuu syvälle ihmisen sisimpään. Pelastus tulee sinne, missä me ollaan. Mitä sana sanoo? Jae 8. Sana on sinua lähellä, sinun suussasi ja sinun sydämessäsi. Se on se uskon sana, jota me saarnaamme. Anteeksiantamuksen sana, armon sana, pelastuksen sana tulee siihen elämäntilanteeseen, missä me eletään. Ei tarvitse mennä minnekään, ei ylös eikä alas eikä sivulle. Oikeastaan ei tarvitse mennä edes kirkkoon pelastuakseen. Uusi testamentti ei tunne oikeastaan ketään, joka tuli uskoon kirkossa tai Jumalan palveluksessa. Sanoma vietiin sinne, missä ihminen eli. Ja me jotenkin, me nykyiset myöhempien aikojen pyhät, ollaan muutettu se systeemi, ikään kuin Jeesus olisi sanonut pakanoille, tulkaa ja kuulkaa, eikä kristittyille, menkää ja julistakaa. Mutta ihmisillä on oikeus tulla uskoon siellä, missä ne elää, tiskipöydän tai sorvipenkin tai kirjoituspöydän ääressä. Ja heillä on oikeus odottaa, että Jumalan lapset vie Kristuksen rakkauden sinne. Sana on sinua lähellä, se on sinun suussasi ja sinun sydämessä. Se on se uskon sana, jota me saarnaamme. Me saadaan todella
antaa ihmiselle pelastuksen mahdollisuus tässä ja nyt. Ratikassa ja bussissa ja kadulla ja baarissa ja kotiovilla ja radio kuunnellessa ja telkkaria katsottaessa. Ja siinä on se käsky, joka on meille annettu. Sitten Paavali tuo sellaisen hienon näkökulman tähän kuvaan mukaan, jakeessa 9 ja 10. Sillä jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on hänet kuolleista herättänyt, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Ja ensimmäinen kysymys tässä, että peruuks Paavali nyt sen, mitä se puhuu aikaisemmin uskosta vanhurskauttamisesta. Kun me sanottiin, että vanha testamentti ja kaikki lakihenkisyys, niille pelastus on aina usko plus jotakin. Usko plus parannuksen teko ja hyvä elämä ja lain täyttäminen. Ja me sanottiin, että Paavalille pelastus on usko plus ei mitään. Nyt Paavali puhuu ikään kuin hän sanoisikin, että pelastus on usko plus suun tunnustus. Onko kysymyksessä uskosta vanhurskauttaminen tai todistamisesta vanhurskauttaminen? Uskon tunnustamisesta vanhurskauttaminen. Ei Paavali sitä tässä sano. No mitä hän sitten sanoo? Hän sanoo yksinkertaisesti sen vain, että sydämen kyllyydestä suu puhuu. Kun ihminen turvautuu Jeesukseen, niin se tulee sen suusta ulos. Että ei pelastus ole mitään semmoista, mikä menee yhdestä korvasta sisään ja toisesta ulos, vaan se menee molemmista sisään ja suusta ulos. Ja siinä on se yksinkertainen sanoma, se tunnustus on sydämen uskon ulkonainen ilmaiseminen. Ja ihmisen sydän ja suu pitää yhtä. Ja siinä tunnustuksella ihminen saa yhteyden muuhun Jumalan seurakuntaan. Toiset tietää, että sä uskot sydämessäsi, kun sä sitä kerrot. Ja sillä tavalla sä pääset kokemaan uskon yhteyttä koko Jumalan perheväen kanssa ja sitä rikkautta, jonka Jumala antaa sulle. Ei tarvitse kuulua Jeesuksen salaiseen palveluun. Sä saat olla ihan julkisesti Jeesuksen armeijassa hyväksyttynä ja rakastettuna osana Jumalan seurakuntaa. Mikä sitten pitää tunnustaa, kun Paavali tässä puhuu, jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi? Sanalla Herra on Raamatussa ja noin alkukielissä yleensäkin 4 pääasiallista merkitystä. Yksi on se sama kuin meilläkin, kun puhutaan, että Herra Nyyman esimerkiksi. Se on titteli, jota käytetään, kun kutsutaan jotakin miespuolista ihmistä noin kohteliaalla nimellä. Englantilaiset sanoisi sir, ja kun ne puhuu toinen toisille. Ja kreikankielinen sana kyrios tarkoitti just tätäkin. Toinen semmoinen merkitys, mikä tälle annetaan, oli se, että keisaria sanottiin herraksi kyrios sanalla Rooman valtakunnassa. Ja se korosti sen valtaa ja voimaa ja herruutta. Se ei ollut pelkästään kohtelias titteli, vaan silloin sanottiin, että tuolla on valta. Sitten kyrios herra sanaa käytettiin kreikkalaisista epäjumalistakin. Niitä kutsuttiin herroiksi. Paavalikin jossakin korintolaiskirjeessä, kun hän niistä puhuu, että niitä on paljon semmoisia jumalia ja herroja. Ja sitten 4. merkitys on se, että hebreankielisessä vanhassa testamentissa sanottiin Adonai, kun puhuttiin Jumalasta. Se on Herra. Ja kreikkalaisessa käännöksessä Septuagintassa, jossa vanha testamentti käännettiin kreikaksi, samoin kuin koko uudessa testamentissa, sanotaan Jumalaa Herraksi. Kun Paavali sanoi, että jos sinä tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi, hän tarkoittaa tätä. Siinä puhutaan kyllä Jeesuksen valtasuuruudestakin ja tällaisista, mutta se on tunnustus, jossa tunnustetaan Jeesus Jumalan pojaksi. Ja Jeesus on Jumala. Sitä tämä Herra tässä tarkoittaa. Ja kun joku tuli uskoon, olipa juutalainen tai kreikkalainen, sen ensimmäinen uskon tunnustus, jonka perusteella se kastettiin alkuseurakunnassa, oli lyhyt ja ytimekäs. Jeesus on Herra. Siinä sanottiin irti kaikista muista herroista, ja silloin tuli Jeesus auktoriteetiksi. Jeesus on Jumala. Siinä juutalainen
astui juutalaisen perinteen ulkopuolelle. Siinä pakana kieltäytyi tunnustamasta keisaria ylimmäksi auktoriteetiksi. Siellä Jeesus tuli minun jumalakseni. Ja Paavali sanoi, että ei kukaan voi sanoa, että Jeesus on Herra muuten kuin pyhässä hengessä. Toisin sanoen pyhä henki näytti ihmiselle Jeesuksen jumaluuden, ja se oli se pelastava usko. Sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Kun mennään eteenpäin, niin Paavali jatkaa tätä. Sanohan Raamattu, ei yksikään, joka häneen uskoo, joudu häpeään. Ja sitten hän puhuu juutalaisista ja kreikkalaisista, että Jeesus on kaikkien Herra. Siis ei vain juutalaisten, vaan pakanoittenkin. Rikas antaja, kaikki, jotka häntä avuksi huutavat. Ja sitten 13 jae, sillä jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Nyt jotkut loukkaantuu tähän sanaan. Onko tässä nyt tuotu riman liian alas jo? Onko se nyt niin, että jokainen, joka rukoilee, niin sitten se on jo Jumalan lapsi? Et eikö jotakin vähän enemmän ja hurskaampaa pitäisi olla? Sitten mekin tiedetään niin monta ihmistä, jotka kyllä rukoilee, mutta ei ne pidä itseään minä uskovaisina tai Jumalan lapsina. Se, mitä Paavali tässä sanoo itse asiassa, on se, että Jumala ei sitä rimaa ton korkeammalle nosta. Rukous ja usko on yksi ja sama asia tässä Paavalille. Jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, uskoo. Ja jokainen, joka uskoo, huutaa avuksi Herran nimeä. Kuinka kukaan kääntyisi Jumalan puoleen, jos ei hän uskoisi, että Jumala on? Kuinka kukaan avautuisi kohti Jeesusta, jos hän ei tietäisi, kuka Jeesus on? Ja näin itse asiassa Paavali sanoi, että ne ihmiset, jotka sisimmässään rukoilee ja kääntyy Jumalan puoleen ja pyytää pelastusta, pitää ne itseänsä uskovaisina tai ei, Jumalan silmissä ne on uskovaisia, sillä kukaan ei omasta halustaan ja järjestään ja tahdostaan sitä rukousta itsestään purista. Se on jo Jumalan työtä. Ja Jumala, joka ihmisessä on hyvän työnsä alkanut, on sen saattava päätökseen. Meillä on lupa luottaa siihen, että tässä Suomen kansan keskuudessakin, jossa on semmoista kansanuskoa, ja me sanotaan, että ei se nyt varmasti ole sitä henkilökohtaista uskoa, eihän ne ole edes evankeliumiskokouksiin tullut. Ja kuitenkin ne rukoilee ja todella sydämestään pyytää, että Jeesus olisi heidän Herra. Ne ei uskalla päästä pelastusvarmuuteen ja omistaa sitä, mutta Jumala näkee sen sydämen ikävän ja tarpeen. Ja se on se kädensija, johon Jumala tarttuu. Ja se tarve on siellä, koska Jumala on sen sinne pannut, sen Jumalan työn tulosta. Älkää, ystävät, halveksiko niitä ihmisiä, jotka ei kulje uskovaisten kirjoissa, mutta jotka kääntyy Jumalan puoleen. Jumalan työ on paljon laajempaa kuin mitä se työ on täällä meidän porukoissa. Mä vaan haluan sanoa tämän sulle rohkaisuksi, että kun joku ihminen on semmoinen, niin rohkaise sitä. Äläkä yritä näyttää sille välttämättä, että sä nyt vielä ihan uskossa ole. Niin kuin meille usein tulee semmoinen tarve, että me painamme se rimaa pikkusen korkeammalle, että me vakuututtaisiin siitä, että se ihminen on Jumalan käsissä. Mutta ei se vakuutu sen riman nostamisesta. Se vakuuttuu siitä, että sä kerrot sille Jeesuksen sovitustyöstä ja Jeesuksen rakkaudesta ja syntien anteeksiantamuksesta. Niin että se ihminen rohkenee avautua Jeesukselle enemmän ja enemmän. Tämä sana, jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, sen Jumala on antanut tulla Raamattuun, ei suinkaan sattumalta, vaan peräti 3 kertaa, jotta me ihmiset uskottaisiin, että se asia on niin. Se ensimmäisen kerran Joelin kirjassa, missä Jumala antoi lupauksen siitä uudesta ajasta, jonka pyhä henki tuo tähän maailmaan. Siinä oli kysymyksessä helluntai. Toisen kerran tämä sana tuli Raamattuun apostolien tekojen toisessa luvussa, jossa Pietari helluntai-saarnassaan siteeraa Joelia ja puhui jälleen siitä, että jokainen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Ja eikö se ole vain vanhan testamentin profeetta tai juutalaisten apostoli Pietari, vaan myöskin pakanain apostoli Paavali, joka tuo meille sen saman sanoman. 2 tai 3 todistajan suulla on jokainen sana vahvistettava, sanoi Paavali. Ja siis sen täytyy pitää paikkansa, koska se on Jumala tuolla tavalla sanonut meille. Ja siitä on hyvä lähteä liikkeelle. Toisin sanoen, onko pelastus sitten liian helppoa? On hyvä muistaa, että ei pelastus ole helppoa tai vaikeaa.
Se on mahdotonta ihmiselle ja sitten se on ilmaista, kun sen Kristus on meille tehnyt. Me ei pelasteta itseämme, vaan me ollaan pelastuksen kohteita eikä sen ansaitsijoita. Ja siksi ei se ole meidän kannalta katsottuna helppoa tai vaikeaa. Me jättäydytään vain Kristuksen varaan ja Kristuksen työhön, niin hän sen tekee. Mutta sitten tulee sellainen kysymys mieleen, että miten sitten, kun joku rukoilee niin kuin pilkallaan, että sä kerrot sille semmoista pienestä Jumalan voi kohdata vihkosesta, kuinka ihmisen pitää ottaa vastaan Jeesus, ja se ihminen, jolla sä puhut, haluaa päästä susta eroon, ja sä tulet semmoiseen rukoukseen siinä vihkosessa, ja se ihminen höpöttää sen läpi, että se pääsisi susta eroon. No päätekö tämä ihminen sitten taivaaseen? Eihän se ihminen rukoillu. Se höpötti jotakin. Se voisi yhtä hyvin sanoa, että oli ennen onnimanni tai jotakin semmoista, ja eikä sen kummemmin taivaaseen pääse. Sillä ei rukous ole sanoja, rukous on sydämen asenne. Se avuksi huutaminen Herran nimeä tarkoittaa, että sydäntä aukaistaan ja raotetaan Jeesukselle. Ja se on se rukous. Ja sekin on Jumalan työtä, mutta se sanojen toistaminen ei ketään pelasta. Muutenhan jokainen papukaija pääsisi taivaaseen. En tiedä muuten vaikka pääsisi. Mutta jos maailmassa on yksi ihminen, joka on todella huutanut avuksi Herran nimeä ja löytää itsensä helvetistä, niin sillä on oikeus syyttää Jumalaa valehtelemisesta. Ja mä en usko, että siellä on ketään semmoista. Sitten 14, 15, 16 ja 17 jae. Mutta kuinka he huutavat avuksensa sitä, johon eivät usko? Ja kuinka he voivat uskoa siihen, josta eivät ole kuulleet? Ja kuinka he voivat kuulla, ellei ole julistajaa? Ja kuinka kukaan voi julistaa, ellei ketään lähetetä, niin kuin kirjoitettu on, kuinka suloiset ovat niiden jalat, jotka hyvää sanomaa julistavat. Mutta kaikki eivät ole olleet kuuliaisia evankeliumille, sillä Esaias sanoi, Herra, kuka uskoo meidän saarnamme? Usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Siinä Paavali esittää semmoisen ketjun, että kaikki ihmiset ei voi huutaa avukseen Jeesuksen nimeä. Kuinka he huutaisivat avuksi, jos ne eivät usko? Miksi ne ei usko? Kuinka he voisivat uskoa siihen, jos te eivät ole kuulleet? Maailmassa on satoja miljoonia ihmisiä, jotka eivät ole koskaan kuulleet Jeesuksen nimeä. Kuinka he voisivat kuulla tai uskoa, jos he eivät ole kuulleet? Ja kuinka he voivat kuulla, ellei ole julistajaa? Ja kuinka kukaan voi julistaa, ellei ketään lähetetä? Siinä on se Paavalin semmoinen ajatusketju. Maailmassa on todella ihmisiä, jotka ei tiedä Jeesuksesta mitään. Meidän Euroopassa on ihmisiä, jotka ei tiedä Jeesuksesta mitään. Lyonin yliopistossa Ranskassa kysyttiin opiskelijoilta, että mitä ne tietää Uuden testamentin keskeisestä sanomasta. Niin 76% niistä ei tiennyt yhtään mitään, mikä Uuden testamentin sanomat. Puhuuko se Jeesuksesta tai mikkihiirestä? Euroopassa on noin 700 miljoonaa asukasta ja on arvioitu, että noin 400 miljoonaa niistä ei ole koskaan avannut Raamattua elämässään. Me eletään pakana maailmassa, kun me eletään Euroopassa. Ja mä törmään siihen uudestaan ja uudestaan. Kun me yritetään tehdä evankelioimistyötä ympäri Eurooppaa, ihmiset ei tiedä, he eivät ole kuulleet. Kukaan ei ole ikinä kolkuttanut heidän ovensa päästäkseen kertomaan heille Jeesuksesta. Kukaan ei ole puhunut heille työpaikalla tai yliopistossa tai bussissa tai missään muuallakaan. Ja jos, niin kuin esimerkiksi Ranskassa, joku käy koulunsa, niin siellä ei ole uskonnonopetusta, ei minkään sorttista. Ja on mahdollista elää sillä tavalla, että ei mitään tietä Jeesuksesta, vaan olla niin kuin se entinen täti, jonka lapsen kanssa yksi työntekijä puhuu kadulla ja puhuu sen lapselle Jeesuksen kuolemasta ja se lapsi ei ollut ikinä kuullutkaan Jeesuksesta. Ja se työntekijä meni kotiin ja puhui sen äidin kanssa ja kysyin, että miksi te olette kertonut tyttärelle, että Jeesus on kuollut, niin se äiti, että ei hänkään tiennyt, ja hän on lukenut sanomalehtiä viime päivinä. Mutta tämä on tosi tilanne. Jopa Paavi kehitti sellaisen ilmaisun tässä joku aika sitten, että pitäisi Eurooppaa niin kuin lähteä jälleen evankelioimaan. Mä en pidä sanasta jälleen evankelioiminen sen takia, että evankelioimme on hyvä uutinen, ja jos se jälleen
evankeliuminen merkitsee, että eihän se ole enää mikään uutinen, jos se on jo kerran kerrottu. Mutta me eletään Euroopassa, jossa eletään suoranaisesti pakanuudessa. No, ihmiset on, voi olla kirkon jäseniä, ne on kastettu lapsena, mutta jo viime vuosisadalla Søren Kierkegaard, tanskalainen luterilainen teologi, kutsui meitä kastetuiksi pakanoiksi. Et se on sitä kastettua pakanuutta täällä, jossa on jonkinlainen muoto, mutta ihmiset ei koskaan ole pysähtynytkään ajattelemaan sitä, että Jeesus Kristus olisi totta. Ja heille täytyy sitä kertoa, mistä he muuten sen saisi tietää. Kuinka he huutavat avuksensa sitä, johon eivät usko. Ja kuinka he voivat uskoa siihen, josta eivät ole kuulleet. Ja kuinka he voivat kuulla, ellei ole julistajaa. Mä olen iloinnut siitä, kun mä näen suomalaisia nuoria ihmisiä. On vuosi vuodelta enemmän semmoisia, jotka näkee Euroopan lähetyskenttänä. Sen Rooman, josta Paavali puhui, ja Ranskan, ja Espanjan, ja Saksan, ja Hollannin, ja Englannin, ja kaikki ne muut pakanamaat siellä. Ja että täällä on käynyt niitä ihmisiä, niin kuin se yksi Ritva yhtenä iltana, joka on menossa Saksaan, ja Happosen Markku kävi täällä sen takia, että me voitaisiin olla mukana siinä Euroopan evankelioimistyössä, jota hän tekee. Tänne tulee lauantai-iltana Mursulan Jussi, ja ne Mursulat on lähdössä, jättänyt kaikki taakse, mikä niillä on täällä ollut, jotakin mahdollisuuksia. Jussi oli Jyväskylän yliopiston ylioppilaskunnan puheenjohtaja silloin, kun se tuli uskoon, ja sillä oli hieno tiedottajan rooli, ja se oli politiikassa mukana ja pärjäs hyvin, ja se jätti sen kaiken, ja se on ollut Kansanraamattoseuran tiedottajana, ja nyt se on sitten lähdössä sinne Markun ja mun kanssa tekemään työtä, jotta me voitaisiin kertoa niille ihmisille, jotka ei ole koskaan kuulleet. Minusta on kunnioitettava ja hienoa, että Suomesta ihmisiä lähtee, eikä vain Eurooppaan, vaan Afrikkaan ja Aasiaan ja minne tahansa, missä ihmiset ei ole kuulleet Jeesuksesta, todellisena haasteena heille. Ja sitten, kuinka kukaan voi julistaa, ellei ketään lähetetä. Tällä hetkellä yksi niitä maailman suurimpia esteitä siihen, ettei ole julistajaa, on se, ettei ole lähettäjiä. Me eletään semmoisessa sosialisoidussa kirkollisessa systeemissä, jossa me on totuttu ajattelemaan, että yhteiskuntahan sen hoitaa. Että niin kuin yhteiskunta hoitaa sosiaalipalvelut, kun me maksetaan verot, niin kirkko hoitaa julistushomman, kun me maksetaan verot. Ja kuitenkin on niin, että Suomen laki ei sitä salli, että kirkko pistää niitä verovarojaan siihen, että maailma kuulee evankeliumin. Se ei ole lainmukaista sen systeemin mukaan, mikä meillä on vuosisatoja ollut. Ja sitä varten täytyy olla sen semmoisen systeemin lisäksi niitä ihmisiä, jotka saa näyn lähettämisestä. Jotka lähettää suuria joukkoja tuonne maailmaan. Sillä meillä Suomessa meillä on sellainen hengellinen perinne, josta on paljon annettavaa. Ei missään Euroopassa ole sellaista armon julistuksen perinnettä ja Kristuksen sovitustyön niin syvää ymmärtämistä kuin mitä Jumala rakkaudessa on tänne meidän Suomeen antanut. Meillä on valtavan paljon jakamista, jos emme vaan kyhytä täällä tyytyväisinä omassa keinutuolissaan ja ajatella, että on se hyvä, että taivaassa on enemmän tilaa kuin ne ranskalaiset sinne tule. Ja sitä varten musta on hyvä, että me ei kyhytetä, vaan Jumala herättää meidät vastuuseen, siihen iloon, että me saadaan olla lähettämässä ihmisiä lähetystyöhön Eurooppaan tai Aasiaan tai Afrikkaan. Eurooppa on lähetyskenttä ihan siinä kuin Aasia ja Afrikka. Ei vaan ne turkkilaiset siirtotyöläiset täällä, vaan saksalaiset ja ranskalaiset ja jopa suomalaiset, jotka ei tunne Jeesusta. Ne on lähetyskenttä. Sitten, kun Paavali puhuu tästä, niin Paavali sanoi, että ei se ole sellainen pakkohomma, että nyt mun täytyy lähteä. Siitä ei ole kysymys, vaan Paavali siteeraa Jesajaa tässä, että suloiset on niiden jalat, jotka hyvää sanomaa julistavat. Mä tykkään sitä Jesajan kirjan sitaatista, kun se puhuu ilosanoman julistajan jaloista vuorilla. Ja mä ajattelin, että mä olen ilosanoman julistaja, kun mä olen evankelista. Ja mä tykkään juosta niissä Schwarzwaldin vuorilla siellä. Ja mä ajattelin, että Paavali ja Jesaja, ne siteeraa aina, että ne kuvasi mua, kun mä olen lenkillä siellä. Mutta kaikkien ilosanoman julistajien jalat on suloiset. Ne on suloiset siksi, että meillä on maailman iloisin uutinen kerrottavana ihmisille. Ei se ole pakko, se on etuoikeus.
Jokainen Jumalan lapsi on evankelista, valtuutettu ilon jakaja tässä maailmassa. Ja meillä on annettavaa ja mennään ja annetaan. Sitten Paavali kerää yhteenvedon selväksi. Usko tulee siis kuulemisesta, mutta kuuleminen Jumalan sanan kautta. Sitten luvun lopussa Paavali ottaa esille sen, kuinka pakanoiden pelastus on Israelille paatumus. Siinä on se Israelin hylkääminen. Ja Paavali puhuu siitä, kuinka Israel sanoi Jumalalle ei. Hän se oli uppiniskainen ja tottelematon kansa, jae 21. Ja taas Jesaja sanoo pakanoista hyvin rohkeasti. Minut ovat löytäneet ne, jotka eivät minua etsineet. Minä olen ilmestynyt niille, jotka eivät minua kysyneet. Sitten vielä lyhyesti, 11. luku. Siinä on Jumala ja Israelin tulevaisuus. 1.10. Vielä on jäännös armon valinnan mukaan. Israel on luopunut, mutta kaikki ei ole. Siellä on vielä muitakin. Ja se on hyvä, että Jumala antoi toivon Elialle 11. luvussa. Elia valitti, että mä oon ihan yksin, ei ole ketään muuta uskovaista. Ja Jumala sanoi, että älä höpisi, se on 7000 muuta. Jumalan lapsi saa nähdä, että aina Jumalalla on se salainen palvelunsa jossakin. Se on sellainen maanalainen kirkko Israelissakin. Silloin niitä ei ollut hyväksytty, ne ei uskaltanut sitä sanoa, mutta ne olivat uskossa. Samoin on tänäkin aikana olemassa jäännös armon valinnan mukaan. Sitten se pakanoiden usko jakeesta 11, jakeeseen 16, oli haaste Israelille. Se, että niin paljon pakanoita tuli uskoon, niin se pani Israelille sellaista painetta, että mokomat miehdään toiseksi tässä. Että meidänkin on tultava uskoon. Ne kiivastu siitä. Ja sitten jakeesta 17:24 Paavali puhuu kahdesta öljypuusta, se metsäöljypuu, villipuu, joka kuvaa pakanakansoja, ja sitten se puutarhassa kasvanut öljypuu on Israelin kansa. Ja nyt hän puhuu pakanolle tässä, että kuulkaa, nyt vaikka Israel on pantu syrjään, niin älkää leuhikotte pakan, että te sen parempia, te olette armosta päässyt Israelin paikalle. Ja jos Jumala ei ole säästänyt Israelia, niin ei säästä teitäkään. Mutta Israel on tulossa takaisin. Tulee se aika, jolloin Israel kääntyy. Ja sitten hän sanoi sen hyvin voimakkaasti tuossa 25. jakeen nurkilla ja siitä 32. Hän sanoo siinä, että Israelian osaksi kohdennut paatumus. Sehän tarkoittaa oikeastaan kahta asiaa. Sitä, että osa Israelista on kohdannut paatumus ja sitten Israelian osaksi aikaa kohdannut paatumus. Molemmat käy tässä ilmi. Koko Israel ei ollut paatunut, oli juutalaiskristittyjä, mutta sitten Israel ei ole ikuisesti paatunut, vaan se aika tulee, että ne otetaan armoihin. Haman siihen asti, kunnes pakanain täysi luku on sisälle tullut. Ja sitten kaikki Israel on pelastuva, jae 26. Israelin kääntymisaika tulee, kun Kristus tulee takaisin, he luovat katseensa häneen, jonka he ovat lävistäneet Sakarian kirjan ennustusten mukaisesti. Ja silloin Israel kääntyy uudelleen ja ottaa Jeesuksen vastaan Messiaaksi. Se aika tulee vielä ja silloin pakanat ja juutalaiset on taas yhtä. Ja sitten kun Paavali vetää johtopäätökset tästä, jakeesta 33 eteenpäin, hän sanoi, että tämä on Jumalan valtasuuruuden ilmausta. Oi sitä Jumalan rikkauden ja viisauden ja tiedon syvyyttä, kuinka tutkimattomat ovat hänen tuomionsa ja käsittämättömät hänen tiensä. Ja Paavali niin kuin väläyttää Jumalan koko maailman suunnitelman päämäärän siinä viimeisessä jakeessa, sillä hänestä ja hänen kauttansa ja häneen on kaikki. Hänelle kunnia iankaikkisesti. Jumala johtaa sekä Israelista kootun että pakanoitten seurakunnan siihen hetkeen, jolloin hänellä on kaikki kunnia. Ja toisin sanoen historian päämäärä ei ole epäselvä, vaan se on hyvin selvä. Kiitos, että kuuntelit. Tue toimintaamme kansanraamottuseura.fi/lahjoita. Siunausta päivääsi!